Heps heps ihmiset taas, ja se on Seppo, tai Zeppo, tai joku vasta. Täällä taas, ja olemme Minecraftin parissa. Kyllä, netti on edelleen pätkinyt niin pahasti, että ei ole tullut videokuvailtua. Tässä on mun mahtava slime farmi. Näette aivan järkyttävän määrän slimejä jo vaan. Kaikki näkee ihan siis, kaikki on mukana. Eli mitään ei spavnaa tonne. Se on alle 40 levelillä ja noin, mutta... Ja se on slime chunkilla, mutta sinne ei ollut spavnannut mitään muuta kuin yksi creeperi. Joka jotenkin jännästi, vaikka se räjähti siellä, niin se rikkoi vaan kaksi blokkia. Joo, mä oon tässä myöskin näitä lehmiä vähän siirrellyt paikasta toiseen. En mä vitti tuhota tätä miekkaa tähän tuohon. Taas tuosta vähän lisää feattia. Kauhean kiva täällä keskellä vielä keikkoa, mutta mennään nyt silti. Osa näistä on jo näköjään palautunut tosta edellisestä. Au. Ei. Ei, tässä on creeperikin. Tää ei oo nyt hyvä juttu ollenkaan. Tää ei oo nyt yhtään hyvä juttu. Mennään pois täältä. Joo, siis mä oon tossa idlaillut tuossa farmien läheisyydessä ja ajattelin, että ne slimet vois spawnailla sinne, mutta ei ihan hirveesti näkynyt niitä. Eli ei yhtään. Eli mä en oo ihan varma, että onko toi alue oikeesti lime chunkki, mutta kaksi eri slime finderia tai mitä ne nyt on systeemit, niin kaksi eri sellaista sivua väitti, että ne on, että toi on slime chunkki. Ei taas. Ihan sama. Tarvin Depth Strider tähän hommaan, jos saataisiin. No niin, nyt mä pääsin tänne. Joo, no. Noi tavarat tosta tohon, ja sitten nää alkaa tulee täältä nää elukat. Expert. Tulkaa tänne. Mitä? Miten sä siihen pääsit? No, en tiedä. Täällä on mun expert vielä, mutta mä oon yrittänyt saada edes yhden slimen spawnaamaan sinne, mutta ei oo näkynyt. Samalla mä oon näitä lehmiä sitten tänne änkenyt. Tänne niitten hienoa farmiin. Tälleen ne jotenkin menee, kun ne työntää toisensa. Mukavasti. Nyt toi onnistuu jotenkin bugaamaan itseänsä tohon väärään kohtaan. Noin. Nyt se meni. Sitten nuo poikaset menee tonne ja sitten ne kuolee. Mutta ei vissiin kiinnosta. Ei kiinnosta. Juurikaan. Eli siis yhtään. Tulkaa nyt herra jumala tänne. Niin. Kun niitä sen 64 esimerkiksi tonne saisi, niin se olisi ihan mukava juttu, niin sitten toi tuottaisi jo tosi hyvin. Mikä olet sinä?
Ai ei, ei sitten enempää tällä kertaa. Mä oon aika varma, että ton pitäisi olla Slime Chunkki. Mä oon aika varma, että Slimejen pitäisi spawnata vaikka on valoa. Mutta ennen kuin mä haluan tuohon perehtyä ton enemmän, niin haluaisin, että tänne spawnaisi edes yksi Slime. Me ollaan levelillä 38. Kokeilin ensin 40, sitten 39. Noin. Ei vaan tule. Ei vaan spawnaa. Niillä on jotain syklejä, minkä mukaan ne spawnaa, mutta silti mä luulen, että siitä pitäisi edes yksi tulla. Mä rakensin sen ensin jo johonkin väärään kohtaan tähän lähelle johonkin. Tossa. Jotain meni pieleen siinä kohtaa, mutta en tiedä sitten, oliko ne Slime Chunk Finder, mikä sovellukset, niin oliko ne rikki tai jotain. Tässä on sitten nämä rappuset, mitä mä tein. Dark Oakia ja tää on Sprucea tässä päällä. Vaihdoin aidat. Rakensin tähän portaat. Täällä on Dark Oakia itse portaat ja sitten tuolla on Sprucea noin. Tässä oli kauhean kasa hiekkaa tässä. Mä kaivun sen ylös ja tein tähän tämmösen polun alun. Mä en tiedä mihin se polku tulee menemään. Mä en tiedä mihin kohtaan mä nimenomaan tulen tekemään polkuja ja noin, niin en tehnyt ton enempää vielä. Ai niin, juu, Dark Oakia piti käydä metsästämässä lisää, koska mä hukkasin saplingit, eli mulla jäi 3 jäljelle vaan niitä. Niin tuolla noin. Se taitaa näkyä tästä. Tasan tuolla on Rupert Foresti. Kävin sieltä hakemassa parikymmentä saplingia. Niillä pitäisi jonkun aikaa selvitä. Mä oon vähän bone mealiäkin siihen käyttänyt ja noin. Haluaisin jotenkin saada ton nyt ton 30 leveliä täyteen. Se ei vaan nyt tullut tapahtumaan. Ehkä se pitää tehdä niin, että mä lähden tonne kaivokseen. Mä en pysty enää korjaamaan tätä mun pikkiä, joten mä otan jonkun toisen mukaan, millä mä teen itse duunin ja sitten keräilen ne oret tällä. Ja palaillaan asiaan sitten, kun mulla on suurin piirtein tarpeeksi oreja, että mä voin saada 30 leveliä täyteen ja sitten enchantaa vaan. Jees. Tytön noin. 30 leveliä täynnä. Muutama kavaratsi vielä jäljellä. Moonbreakin ja knockback. No otetaan knockbackia ja todennäköisesti se on ihan tätä paska. No, ei paha sinänsä. Ei paha. Moonbreakin. On lisää leveleitä. Me tästä vielä toinen enchantti saadaan. En tiedä mitä se tehdään sitten. Ja unbreakingi pottaa ja sitten katsotaan mitä on tarjolla kaikkea muuta. Okei. Eli nyt on sitten 30 väliä taas täynnä ja pottaan unbreakingia ja ei mitään muuta. Tikkuja. Tarvii tikkuja. Mä haluan tehdä kaikkea jotain, mistä voi tehdä jotain. Se oli taas dollarin mukaan. Ei ole puuta. Olihan siinä puuta. Tästä on saada useita tikkuja. Tähän saadaan useita kymmeniä. Dollarin. Tollanen. Ui. Mä ihan paskan.
Tehdään nyt sitten huvikseen sellainenkin. No niin. Mitä me saatais näihin nyt sitten? Fortuna ei kiinnosta. Fortuna ei kiinnosta. Mitä tää on ihan oikeesti? Ei mihinkäs saa mitään. Blast protection. Yeah. Knockback. Tuo meidän bovi alkaa olla aika huono. Tai siis huonona. No niin. No niin, nyt ainakin tiedetään mihin laitetaan seuraavat levelit. Saadaan mennä aina kolmella lehjäksi. Haadaan saada. Hyi. Yksi vielä. Sieltä. Näitä on. Noin. Sitten hakataan vähän kvartsia. Ei tää tuu riittämään. Ei tuu riittämään 30 levelillä, mutta käydään sitten katsomassa tuo meidän slime. Niin sanottu farmi. Niin siis paikka, missä niitä pitäisi olla. Missä niitä ei ole. Tuosta nyt saa vähän leveleitä. Tuosta nyt saa vähän leveleitä. Tuosta saa vähän. Liian vähän. Itseasiassa heitellään noin vielä johonkin arkkuun, koska meillä on jonkun verran tilaa täällä, mihin näitä heitellään. Roska, roska. On ihan hyvä. Näyttäisi ihan hyvältä toi. Ihan tuonkin nyt tonne ja noin ja noin. No ihan sama logo on mukana. Niin. Käydään katsomassa. Olisiko mahdollista, että meillä olisi ilmestynyt jostain slimelationeita? Vähän epäilen, että me ollaan oikeasti väärällä paikalla. Ei. Kattokaa huviksenne muuten tosta. Osettakaa ja laittakaa toi johonkin. Pitäisikö tällä chunkilla olla slimejä vai onko mä nyt käsittänyt väärin, koska tää on 79 miinus 70, ei miinus 176 viiva miinus 171 ja 64. Sen pitäis olla slime chunkki ihan selkeästi, mutta ei sinne spavnaa ketään. Mä en oo hirveästi perehtynyt, mutta mä katson, että kyllä se nyt tommoselle alueelle pitäisi perehtyä. Kyllä sen tommoselle alueelle pitäisi spawnata. Mutta kertokaa, jos tiedätte, mikä siinä on ongelma. Indeed. Mä tässä pohtinut tätä meidän alueen tulevaisuutta, eli siis toi mettä on tossa aika hieno, mutta toisaalta se on myöskin aika tylsä. Siihen saisi ihan jumalattoman kokoisen pellon tai jotain vastaavaa, jos haluaisi, jos olisi kiinnostusta tasoitella siitä vähän alueita. Toisaalta noin meidän pellot on ihan älyttömän hyviä. Niistä saa ihan törkeästi tavaraa. Ilman juurikaan minkäänlaista työtä. Tossa on oikeastaan ihan hyvä tämmönen puufarmi, mutta se pitäisi siistiä. Muistaakseni noita pystyy laittamaan ainakin 8x8 puita pystyy tekemään noita spruseja silleen, että se on vielä kannattavaa, että sit saa oikean määrän saplingeja takaisin. Tolle alueelle mä en oikein tiedä, mitä sinne voisi tehdä. Toi on jotenkin tylsää, toi.
suo sellaisenaan. Se on aika ankeen oloinen ja noin, mutta en tiedä. Sitten mä oon myöskin miettinyt, että pitäisikö meidän sitä Endiä alkaa suunnittelemaan, koska okei, meillä ei ole siis, meillä ei ole Enderpearl ei juuri yhtään, mutta kyllähän niitäkin saisi hommattua tietysti, jos lähtisi johonkin hyvään paikkaan, missä Endermaneja olisi. Ja vähän tappelisi niitä vastaan. Joo. Mä suunnittelin, että tolle pitäisi tehdä kyllä joku talo tolle portaalille. Mutta periaatteessa sen voisi siirtää vaikka alaspäin. Jos se on vaan samalla paikalla, niin sen pitäisi linkata siihen samaan portaaliin, jos sen siirtää alaspäin. Niin silloin se saisi piilon tonne. Siihen voisi esimerkiksi jonkun vesihissin tai jonkun vastaavan rakentaa, niin se ei olisi noin tommonen maiseman vallottaja. Ei se sinänsä maisemaa pilaa, mutta se keskittää sen kaiken huomion itteensä. Niin joo, meillä on tosiaan noin tuo mobfarmi. Sitä pitäisi korottaa, jotta ne saatais spavnaamaan sinne, tai eiks saatais, niin, jotta ne saatais spavnaamaan silloin, kun itse on siellä alhaalla. Eiks ne poikaset oo vielä joutunut tänne? Onks ne jo kuollut? Oh. Loistavaa. Loistava farmi. Örinä vaan käy. Kyllä ne siellä on, mutta ne on jumissa niissä. Kuten viimeksi, tai siis jollain kerralla näytin. Nyt menemme tästä. Miksi? Mulla on tää Fortuna pitkin. Ne kuitenkin, ne jää tohon jumiin, koska tossa toi vesivirta meni tonne. Mitähän mä oon viimeksi tehnyt Redstone Mouse? Muista, onko siellä sama ongelma, koska sinne mä tein ton pohjan. Niin mä oon räjäytellyt noita kaneja. No. Tuolla. Vai onko tää nyt jotenkin vaan... Tässä on joku suunnitteluvirhe, koska jos mä laitan tohon veden... Joo! Tää ei virtaa mihinkään tästä. Silloin tohon pitäisi laittaa blokki. Tää on muuttunut sen jälkeen, kun mä oon viimeksi tän tehnyt. Se on selkeä homma. Veden virtaus on muuttunut. Koska eikö se nyt tässä kaiken järjen mukaan, nythän se nyt menisi niin kuin oikein. Koska nyt se ei jää tähän jumiin. Ja se jää mihinkään jumiin nyt enää. Joo. Eli noin me saatais se toimii. Sitten sitä vielä korotetaan sitä alkuhässäkkää, sitä keräyshässäkkää. Ja sitten sen pitäisi toimia. Eli jos mä teen tähän jonkun kulkupäivän alaspäin tähän sivuun. Tikkaineen. Rakennan aina, pystyis mä ottaen tätä. Niin siis mä pystyn kulkeen noita pitkin. Näin. Laitan tohon blokiin, tohon on ämpärit, että eihän tää on mikään ongelma. Koska tää spawn rateit on muutenkin niin pieniä täällä tällä hetkellä. Hyvinhän mä tommosen pystyn hoitaa.
Joo, eli se täytyy tehdä sitten, kun mielenkiinto iskee, motivaatio iskee. Mulla on nyt jatkuvasti tämmöistä niin motivaatio-ongelmaa. Toisaalta se ei ole pelkkää motivaatio-ongelmaa, vaan se on myöskin sitä, että mä käyn koulua. Ja tänä viikonloppuna on myöskin formulaviikonloppu, että sekin on ihan selkeä syy, että minkä takia ei ihan hirveästi tule kuvattua tai yleensäkään edes pelattua. Tämä jotenkin nyt jäänyt. Mä oon pelannut tosi paljon Life for Speedia, mutta mä en jotenkin, en mä niitä uppinut. Ei se ei ole iskenyt niin. Aika hyvin, kun tää tosiaan niin nyt jostain syystä taas alkoi antaa näitä achievementteja. Mitähän mä oon tehnyt? Olisi vaan luuttinut. Oota on instant kill, vaikka ei edes hyppä. Tämä minä haluta. Ei joo, täällä on paljon mobileissa. Tämä meteli. Missä se creeperi on? Creeperi. Oho! Se on siinä. Ja vähän piiloon mennyt. Okei! Se oli niinku multikill melkein väittäisin. Koska se oli yhdellä lyönnillä tollanen. Nykyään mulla ei tota one shot killiä noita. Hei! 30 leveliä! Enchanttia! Nykyään mulla ei one shot killiä noita hemmoja vastaan, noita spidereita. Mutta sillä nyt ei ole niin väliä. Siitä ei ole mitään muuta hyötyä kuin Enchantista. Minun siellä laatikossa, mihin ne jätettikin. Ja minkä mä sanoin, että mä haluan tehdä? Tuon. Ja otetaan noin kaikki mukaan ja katsotaan, mitä niihin saisi. Tuo on hyvä. Nyt meillä on varapouka. Puff. Effi kolme. Effi kolme. Luuttiin kolme. Ei. Tää on joku Blast Protection varmaan elämän Torms 2. Mikä mulla on tällä hetkellä? Mulla on varmaan Torms 2. Aika hyvin veikattu, hei Herman. Kai sä nyt tiedät, että se on Torms 2. Mikä äijä? Joo. Valitettavasti tänään ihan sama homma kuin viimeksi. Ei mitään järkevää saatu aikaiseksi, mutta se ei estä meitä sanomasta, että hyvää päivänjatkoa ihmiset, nauttikaa viikonlopusta, nauttikaa formuloista ja sillä tavalla. Ja muistakaa kommentoida ja mahdollisesti tykätä ja noin. Ja se on sitten morjens!